No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle, kanavalle. Pertti Torstila. Joo, napot. Ja voitaisiin aloittaa tällä siis Unkari ja Suomi on, on niin samaa kieliperhettä, niin ver ja kees, veri käsi ja löytyy samalla. Joo, ne on ne kaikkein läheisimmät ehkä, mutta tämähän on siis tämmöinen vuosituhansien mittainen tarina yhteisistä alkujuurista, tiedemiehet ja tutkijat ovat löytäneet ehkä 200 sanaa, ja niiden joukossa on esimerkiksi sellainen kuin Röktön, joka on heti, ja räggäli, joka on aamiainen, niin että Ihan voit harkita, asia. että on hyvin lähellä toisia aiku, niin... Sitten on tämmöinen Könjyv, vai miten tämä no, sanotaan? Könyv. Joo, kirja. Eli, tuota, sä oot kirjoittanut muistelmat komennus Budapestiin, oot toki tuota, ollut muuallakin kuin Unkarissa, mutta siellä kahteen otteeseen. Ja Oliko viimeinen suurlähettiläspaikka kuitenkin tuolla Tukholmassa vai Ruotsissa? Jo, viimeinen suurlähettiläspaikka oli Tukholmassa minulle ja ennen kuin tulin kansliapäällikössä ulkomistoon. Ja... Hyvä, mutta jutellaan. Meillä on nyt ollut noin äh, Unkarin vaalit viikonloppuna ja ei ollut iso yllätys varmaan meille kummallekaan, että tuo Orbán voitti, mutta varmaan molemmat kuitenkin pientä toivoa pidettiin, että se epäpyhä liittoutuma siellä olisi sitten pärjännyt edes kahden kolmasosan tämän supermajoritin voittanut. Se oli tämmöinen jättiläisen ja Goliatin ja Davidin taistelu, joka oli tavallaan ennakolta tuomittu tähän ratkaisuun. Se, siinä eli pieni toivo, mutta kun se, oli, se oppositio koostui niin monesta tämmöistä puolueesta, niin se, se ei kyennyt siis yhteydessä sanomaa, sanomaa viemään kansalaisille läpi. Ja tämä oli tämmöinen tämmöinen äh, populismin ja demagogian riemu voitto, sanoisin tämä vaalitulos, lopputulos. Kansa äänesti ja, ja tuota, kun ei oikeusvaltio ja liberaali elämänmalli, äh, kun sillä ei huoneistoja lämmitetä eikä, eikä tuota, kaasuhellaa syt, sytytetä, niin, niin, tämän kaltaisella asioilla se ratkii. Siinä siis tuntuu, että nyt esimerkiksi tämä Zelenski, Skinin tuota, puhutteli kaikkea EU-jäseniä ja hän sitten erikseen Orbaanille sanoi, että voisit tuota harkita, kenen puolella olet ja katsoa niitä kenkiä jatkaan siellä, tuota, oliko sitten siellä Budapestissä? Joo, Tonavan rannalla on muistutuksena niistä kauhuista, mitä on eletty sen johonkin rannalla, niin tämä opposition kenkäprotesti ja näiden kahden maan, maan suhteet, naapuri naapurimaita, niin on hyvin, hyvin monivaiheiset, eivätkä helpot. Tuntuu, että tämmöinen laskelmoiva suomettunut kuulmaa, että ei nyt astuta venäläisten varpaille ja ostetaan siellä halpaa kaasua ja ei, ei tota sallita esimerkiksi aseiden tuontia Ö, Unkarin kautta Ukrainaan, niin tuntuu vähän niin kuin semmoisella asialta, joka olisi luullut, että se olisi ainakin joidenkin äänestäjien kanssa, mutta ilmeisesti tämäkin tavallaan kääntyy Orbaanin voitoksi. Että... Joo, tämä, tämä viime vaiheen, viime vaiheen Ukrainan yllättävä sota ja, ja tämä Venäjän brutaali hyökkäys siinä, se kääntyi viime kädessä sitten Orbanin vaalivaltiksi, koska hän teki itsestään tämmöisen rauhantekijän. Hän, hän kykeni osoittamaan, vakuutti äänestäjät siitä, että, että, hän on se mies, joka pystyy pitämään Unkarin sodan ulkopuolella. Ja kun oppositio taas oli yhteen muuhun Eurooppaan ja sanoi, että Unkarin on autettava määrätietoisesti mukaan lukien asetoimitukset, Ukraina On se tietysti aika merkillinen tilanne, kun NATO-maa Unkari estää NATOn asekuljetukset oman alueensa läpi. EU-retoriikka, sehän nyt on peruspopulistista retoriikkaa, ei, tai syntyy kaikkialla muuallakin, mutta Orbán on ottanut sen erityisen vahvaksi, että EU on jonkinlainen paha, niin sekin tuntuu, että kun ne kuitenkin saa kymmeniä miljardia ilmasta rahaa sieltä EUsta, että miten hän on tavallaan pystynyt tuolla ratsastamaan noin paljon. Mielen tuota tarkennan, koska siis Tämä on hieno syystä propagandaa. Fidesz ja Orban eivät syyllistä Euroopan, Euroop, Eurooppaa ja Euroopan unionia, vaan he syyllistävät tämän Brysselin, Brysselin niin sanotun mafian tai Brysselin byrokraatit, niin kuin hän sanoo, jotka koettavat luoda Eurooppaan, eurooppalaisen liittovaltion. Ja kun hän on tämmöisen kansallisvaltiomallin mallin tukija, että hän on hyvin varovainen sen suhteen, että, että hän ei syyllistä Eurooppaa, koska Unkari on eurooppalainen maa kuitenkin. Hän syyllistää siis sen, sen, sen Brysselin, eli komissio on se, se hänen, hänen syyllisensä. Ja, ja hän haluaa osoittaa, että kun olemme yhdestä Moskovasta päässeet eroon, niin toiseen Moskovaan, eli tämmöiseen niin kuin ylhäältä päin tulevaan määräävään malliin, jota Bryssel edustaa hänen mielestään, niin Unkari ei tule suostumaan. Eli hänelle voisi tämmöinen niin Maastrichtin EU sopiakin, niin kuin, ettei tavallaan mene liittovaltiota kohti ja kauppaliittona pysytään. Ei, juu, hän korostaa kansallisvaltioiden tämmöistä liittoa, joka, jossa, jossa, ei ole mitään tällaista super, super ylätasoa. Ja ei tietenkään siinä ole yksin, mutta, mutta tuota, kun unionilla on omat arvot ja, periaatteet, niin tietysti Brysselissä odotetaan, että jäsenmaat niitä noudattavat. Muistan edellisestä... Ää maahanmuuttokriisistä 2015, kun ei, ei tullut tavallaan helposti hyväksyttäviä, niin kuin vähän brutaalisti ajateltuna niin kuin ukrainalaisia valkoisia naisia ja lapsia, vaan vaikeammin hyväksyttäviä vaikka syyrialaisia pakolaisia, niin tota, siellähän siellä hän kai ratsasti siis tällä maahanmuuttovastaisuudella ja EUn niin liian liberaaleilla arvoilla tavallaan semmoisella niin naivilla, ää, miksi nyt sanoisi, humanismilla, että, että tavallaan tämmöisen, tämä on niin kuin lapsellista politiikkaa ja sille pitää sanoa ei. Eikö tämä ole, niin kuin hänen viestinsä? Joo, tämä maahanmuuttovastaisuus, muukalaisvastaisuus elää hyvin vahvasti. Mutta siis onko se jatkunut tähän niin ukrainalaisiinkin? No se sitä helpottaa tai sitä muuttaa se, että huomattava osa näistä Ukrainan pakolaisista on, on unkarilaisentyisiä. Ahaa, no niin. Aivan. Joo, toi on siis hyvä put Koska e kysymys. Koska tämä on se rajakysymys juuri näistä vähemmistöistä ja niin, eli niin toi on muuten siis mullekin oli, kun tässä luin tätä sun kirjaa, niin oikeastaan vasta siinä tajusin, kuinka iso niin kuin muutos tähän Laitetaan tähän tämä kartta, eli siis ensimmäisessä maailmansodassa oli Itävalta-Unkari, ja, ja sitten sen jälkeen kartta meni todella uusiksi Unkarin suhteet. Unkari pieneni todella paljon, ja ilmeisesti jäi niin kuin unkarilaisia ihmisiä sitten muihin maihin. Niin kuinka iso... Tää tavallaan ollut Tämä on tärkeä, tärkeä ymmärtää se kaiken taustalla. Siis Itävalta-Unkari oli valtava. Itävalta-Unkarin Itä -Valta kaksoismonarkia oli valtava kokonaisuus Euroopan historiassa ennen ensimmäistä maailmansotaa ja Unkari oli tuntuvasti tätä Itävallan osaa suurempi maantieteellisesti. Tuo. Ja sitten ensimmäisessä maailmansodassa, kun Itävalta-Unkari oli jävinneiden puolella, niin se sitten rauhanteossa pilkottiin. Pienin osin erityisesti tämä Unkarin kuningaskunnan puoli. Silloin siitä jäi jäljelle, jäljelle ainoastaan yksi kolmasosa, eli kaksi kolmasosaa meni naapurivalloille ja näiden kahden kolmasosaan mukana meni 3,3 miljoonaa unkarilaista. Eli jos me ajatellaan omaa tilannetta, me menetimme Karjalan, niin tämä menetetty maa-alue, unkarilaisuus oli viisi kertaa suurempi. Ja kun me menetimme Karjalan, me menetimme tyhjän maan, mutta unkarilaiset joutuivat jättämään omat maamiehensä sinne, sinne tuota naapurimaan armoille. Eli se tuska on sekä sinne, sinne menneeseen Atlantikseen, siihen ihanne maahan, joka oli Unkari, Itävalta Unkarin ja oikeastaan sitä edeltävän ajankin tämä pyhä pyhä keskuskulttuurin kulttuurin keskus, niin sinne jäivät myöskin sitten maamiehet. Ja, ja, tämä kalvaa. Keinotekoisia valtioita sinne sitten. Tietysti syntyi Neuvostoliitto, jossa oli Ukraina sillan osana, mutta sitten syntyi täysin niin keinotekoinen valtio Jugoslavia siinä. Eikö tämä Jugoslavia varsinkin <coughs> ollut niin vaikea paikka? Joo, Unkarin... siis Unkari, Unkari, sai seitsemän naapuria kaiken kaikkiaan, jossa jokaisessa on unkarilaisvähemmistö. Ja ainoastaan kahdesta, kahdessa näistä maasta, kahden Naapurimaan kanssa tämä, tämä suhde on, kuten normaali, Itävallan ja Slovenian kanssa, kaikkien muiden kanssa on, on merkittävä, merkittävä vähemmistöongelma, joka on kaikkein suurin Romanian ja Slovakian kanssa. Tuo kartta puhuu hyvin puolestaan. Oliko tämä sitten liitto Itävalta-Unkari aika löyhää, että tavallaan tsekitkin myöhemmin meni niin tsekkeihin ja slovakkeihin sitten jakautu kahtia Jugoslavia sitten niin kuin aika verisesti sitten aika lailla verisemmin ja niin jakautu eri eri maihin, niin oliks nää Itävalta ja Unkari sitten niin erilaisia, että ne tavallaan pysty sitten eriytyyn. No, Tsekoslovakian syntyi siis tästä, tästä tuota Itävalta-Unkarin kaksoismonarkiasta. Ja, ja sitten se hajoisi 90-luvulla kahteen osaan, niin kuin tiedetään. Samoin äsken viittasit tuohon Jugoslavian, Jugoslavian federaatioon, johon tulivat sitten serbit, kroatit ja slovenit, joka sekin sitten hajoisi verisen sodan kautta 90-luvulla. minä olin silloin siellä paikan päällä tätä todistamassa. Voisikin itse asiassa tuohon hypätä, mulla on tämä uusi neuvotteluvalta, siihen vanhaan neuvotteluvaltaan haastattelin vaan Martti Ahtisaarta tästä Kosovan rauhasta. Ja sitten tähän uuteen sain sitten näitä sunkin muistiinpanoja ja haastattelu vielä täydentään sitä osia. Niin sehän oli huikea suoritus, jossa olit itse sitten mukana. Ja tämän, tässä kirjassakin oli kuva, kuinka Ahtisaari sitten sinut ja kumppanisi tuota, kollegasi tuota siellä Nobeli juhlallisilla pyysi sitten pystyyn tuota, osoituksena, että siellä teitte paljon töitä, niin vähän sitä Kosovon rauhan prosessia. Siellä oli siis Serbia ilmeisesti aloittanut aika kovat aggressiot. Joo, Serbialle oli, oli, oli mahdotonta hyväksyä Kosovon irtaantuminen, tämän albaaniväestön irtaantuminen Serbiasta, ja sitä ennen hän oli jo Jugoslavia hajonnut ja entisessä Jugoslaviassa siinä Titon, ää, Jugoslaviassa Serbia oli se mahtivaltio. Mutta se oli jo hajonnut 90-luvun alussa itsenäisen Kroatian, itsenäisen Sloveniaan. Jäljellä oli ainoastaan Serbia Montenegro, jonka osa Kosovo oli. Kosovo itsenäisyysliike lähti sitten, sitten tuota etenemään ja, ja, tätä ei ää, presidentti Milosevic ja, Serbian poli, poli, poliittinen sotilainen johto sallinut ja he aloittivat sortotoimetta tai väestöä kohtaan, joka meni siihen puitteeseen, että siellä oltiin lähellä kansanmurhaa ja silloin, silloin NATO tuli peliin mukaan. 1999 alkoi pommittamaan Serbiaa ja Belgradia ja, ja, ja jotta tämä, tämän tuota, sodan laajeneminen kyettäisiin estämään, niin silloin haettiin rauhantekijäksi Suomen presidentti Martti Ahtisaari, joka nautti luottamusta sekä Yhdysvalloissa, että Venäjä, Venäjällä, ja jonka myöskin Milosevic hyvin tunsi. Minä olin sitten hänen joukkueessaan yhtenä virkamiehenä mukana. Ja sitten siellä oli tuo, Venäjältä oli, oli toi, oliko se... Tsernomyrkin, oli. pääministeri. Joo, Kyllä. ja silloin oli Jeltsin voimassa, mulla oli tämä Martti J. Kari täällä vieraana, niin hän piti sitten tuota, tästä Venäjän strategista kulttuurista luennon ja kävi sitä läpi, niin tämä Jeltsinin kausihan oli hyvin poikkeava, että tietyllä tavalla tavallaan niinku välähdys Yrityksestä niin kuin siirtyä kohti demokraattista liberalismia, mutta siis jos mä oikein niin luin, tulkitsin tämän kirjan, niin Venäjän kannalta se oli sitten kuitenkin nöyryytys ja tavallaan osaltaan ehkä johti siihen, että Jeltsinin suosio vielä enemmän tippui ja sitten tuli Putinin tilalle. Eli ainakin siis tämmöisiä ketjuja siellä saattoi olla liikkeessä. No, Jeltsinin, Jeltsinin, toiminnassa oli ensinnäkin tietysti syvä, syvä venäläinen intressi, mutta samanaikaisesti hän ymmärsi, että näihin neuvostoliiton raunioille rakennettava maa, jos siitä kehitetään, kehitetään demokratian suuntaan etenevä valtio, jos siitä kehitetään markkinatalousmaa, niin se edellyttää suuria syviä muutoksia. Ja näissä, näissä, tuota, näissä odotuksissa petyttiin katkerasti sekä lännessä että Venäjällä. Ja tuo, tuo kansallisomaisuuden yksityistäminen johti, johti näiden oligarkkien nousuun ja, ja, ja tuota valtavaan korruptioon, jota sitten, sitten, monien yhteensattomien kautta herra Putin ryhtyi uudelleen järjestelemään tässä vuosituhannen vaihteessa ja nyt tiedetään missä ollaan. Sitten tuossa Jeltsinin aikana, tavallaan jos siis yrittää ymmärtää, miksi, miksi Putin on noin kovana, niin Tavallaan sitten NATO pääsi laajenemaan ja siellä siis oliko se nyt niin kuin, mikä se oli, armaara tuli näitä it, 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 Itä-Euroopan maita, pä, livahti NATOon tavallaan Venäjän näkökulmasta katsottuna. Niin Venäjähän suostui siis tähän. tähän. Sehän oli Helsingissä 97 tehtiin sopimus hyväksi. Jeltsinin ja Clintonin välillä sovittiin siitä, että NATO laajenee ja, ja, ja palkkioksi siitä saa Venäjä tämän Venäjä-NATO-yhteistyöneuvoston. Venäjä, se ei ollut erityisen mieleen Venäjälle, mutta, mutta he eivät löytäneet mitään keinoja vastustaa sitä. Ja kun NATO on liitto, johonka, johon kaikki vapaat demokratit pääsevät liittymään, jos ne siihen itse haluavat, niin tuo, tätä, tätä oli kovin vaikea vastustaa loppujen lopuksi. Näin, näinhän se meni. meni. Ja nyt tietysti sitten tulkitaan jälkeenpäin, että oliko se sopimusten mukaista, ja oliko luvattu jotakin toista, ja molemmilla puolilla on argumentteja, mutta tosiasia on se, että vuonna 1997 Helsingissä presidentti Ahtisaaren puheenjohdolla Clinton ja Jeltsin sopivat siitä, että NATO laajenee. Ja siinä vuonna 1999 sitten Unkari pääsi NATOon ja tavallaan siinä oli, tässä kirjassa käytiin myös läpi ja oli niinku mielenkiintoinen keskustelu siellä, että jos nyt oikein ymmärsin, niin joku unkarilainen kysyi, että etteikö te nyt voisi. Yksityisessä keskustelussa edes myöntää, että Venäjä pelottaa Suomea, että onko tämä vain teatteri tämä, tavallaan tämä ää, neutraalisuus. Et ehkä tu vähän ylitulkitsen tässä, mutta tavallaan Un Unkarilla oli suuri pelko, että Venäjä tulee kuitenkin ja NATO näkkiä. Niin, se oli yksi argumentti, kuitenkin he olivat eläneet läpi tämän helvetin siis miehitysajan ja se oli jättänyt karmeat muist, että meillähän ei ole sitä samaa taakkaa kuin esimerkiksi Virolla, Latvialla ja Liettualla ja Unkarilla ja näillä, näillä tuota, Keski-Euroopan ekskommunistimailla. Meidän, meidän tarinamme on aivan toinen ja, ja tuota, meillä ei ollut siellä 90-luvun alussa minkäänlaista tarvetta, tarvetta, siirtyä, kun ei oltu yhdessä sotilasliitossa, ei tarvinnut siirtyä toiseen. Näillä taas oli pelko tyhjiöstä, nyt kun Varsovan lakkasi olemasta ja Varsovan liiton sotilaalliset so, kalut äh, Tykit ja panssarivaunut menivät tämän taesopimuksen myötä pois, niin, niin tuota, he todella katsoivat olevansa tyhjyys, joka, joka voi täyttyä sen entisen, entisen tuota, ähm, aggressiivisen Venäjän toiminnan kautta. Ja silloin oli oikeastaan ainoa mahdollisuus hypätä toiseen sotilasliittoon siihen, joka jäi. Meillä ei ollut sellaista vastaavallaista tilannetta. Meillä ei ollut tarve, että meillä olisi EU-jäsenyys, joka oli numero ykkönen. Kaikki. Ja Unkari pääsi sitten muutaman vuoden päästä. Niin, sitten. koska tämä marssijärjestys heinän oli ensin natoin sitten EU, koska EUn laatuvaatimukset olivat niin paljon kovemmat. Mm, nyt näyttäisi, että Suomi tekee tämän käänteisessä <hä> järjestyksessä ainakin itse toivon, että tänä vuonna olemme Kyllä varmasti, niin joo, nyt menee toisessa järjestyksessä. Kertoo paljon meidän, just tieten, meidän poliittisen historian erilaista taustasta. Mutta sanoit, että tosiaan meitä ei ole niinku saappaalla pistetty ruotuun, niin tämä oli niin se... Unkarin kansan nousuhan oli jo vuonna 1956, että itse asiassa huomattavasti paljon aikaisemmin kuin näiden muiden niitä Euro Euroopan maiden. Eli minkä vuoksi juuri Unkari tai sitten neuvostoliittolaisesta panssarista niin kuin ensimmäisessä alussa? Unkari, unkarilaiset ovat aina olleet, olleet vapaustaistelijoita. Se nähtiin jo silloin 1800-luvun puolivälissä, jolloin he yrittivät vapautua Itävallan ikeestä. Ja aikaisemmin myös, aikaisemmin historia kertoo samanlaista tarinaa. näin ollen he, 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 olivat saaneet tarpeekseen, tai osa väestöstä oli saanut tarpeekseen tästä stalinistisesta komennosta, joka siellä 50-luvun alussa, alussa vallitsi, ja siitä haluttiin päästä eroon, mutta Moskovassa oltiin eri mieltä, ja se kukistettiin verisesti. Ja siitä sitten syntyi Itä-Euroopan iloisin parakki. No siitä syntyi ää, tämän kommunistileirin, kommunistileirin eli itäisen, kommunist sosialistileirin iloisin parakki siinä mielessä, että, että unkarilaiset jälleen kerran siis tämän, tämän, tämän luomiskykynsä ja aloitteellisuutensa myötä saavat kehitettyä tämmöisen jännän markkinatalousmallin ja, ja, ja tuota, sosialistisen keskitetyn talousmallin välisen harmaan alueen, jotenkin täytettyä sen ja, ja tuota, näin, ollen, näin ollen esimerkiksi kulutustavaroiden saanti silloin kun hän meni 70-luvulla puolivälissä sinne, niin, niin, oli huomattavasti parempaa kuin missään muissa naapurimaassa. Unkari oli, oli elintasoltaan korkeammalla kuin muut. Ja, ja Rutschow ja muut neuvostojohtajat mielellään nostivat Unkarin, koska se oli kuitenkin sosialistinen maa, kommunistinen maa, nostivat malli esimerkiksi siitä, että mihin sosialismi voi edetä näinkin hienoihin saavutuksiin. Ja se sallittiin siis Unkarille ja se hiljalleen kuitenkin valmisteli heitä. Sitten 1989, kun tuli tämä ihmeiden vuosi, jolloin muurit kaatuivat niin, ja tuo, rautaisirippu mureni, niin Unkari oli silloin huomattavasti pidemmällä kuin yksikään näistä toisista pienistä sosialistimaista. Ja sen takia siitä tuli 90-luvulla sitten lännen lemmikki. Se sai 60 prosenttia kaikista läntisistä investoinneista ja, ja tuolta, jätti kaikki muut naapurimaat jälkeensä. Olisiko siinä muuten pystynyt, siis mä katsoin videon tuosta Kalingradista, joka on siis Venäjän outo saarke siellä tuota, Baltian maiden ja Saksan välissä, niin ilmeisesti sitäkin oltiin niin sit tarjoamassa Venäjältä pois, niin olisiko siinä tavallaan tämän sosialistisen leirin kaatumisen yhteydessä Unkarilla ollut joku pelinpaikka katsoa näitä rajoja uudestaan tai, tai, saada, saada sitä tuota, Hyötyä siitä Neuvostoliiton hajoamisesta. Mietin vaan tätä nyt, kun ne, onko siellä esimerkiksi tämä Ukraina tai, tai muut niin alueet semmoisia, jotka tavallaan olisi Unkarin mielestä, kuuluisiko heidän, heidän No Unkarilaisten niin kuin... mielestä totta kai, mutta siis yksi Euroopan unionin ja Naton jäsenyysehtoja oli se, että mitä rajoja ei muuteta. Okay. Se oli siis kiveen hakattu. Tosiasiat. nimenomaan, että naapureiden kanssa on, on, on sovittava asiat, ne rästi, rästit, mitkä vielä ovat olemassa ja vihamielisyydet tai erimielisyydet, on sovittava ennen kuin jäseniksi voidaan tulla. Siis riitoja, riitaisia naapureita ei NATO eikä Euroopan unioni haluttu. Se oli, se oli lähtökohta, nyt tilanne on vähän toinen. No sitten voisi miettiä, että noista kaikesta on varmaan syntynyt Viktor Orbaanille jonkinlainen kehityskaari ja, ja sitten miettiä, että ainakin itse on ymmärtänyt, että nuorena hän oli liberaali ja George Soroksen kaverikin jopa, ja tavallaan nyt hänestä on sen tullut aika patakonservatiivi. Eli, eli miten sä oot nähnyt tämän Orbaanin niin kehityskulun? Se ei varmaan ollut ihan peidasta puhdasta niin kuin poliittista opportunismia, että hän on vaan niin varmaankin muuttunut ihmisenä tässä. Mm, no, se on poliittista opportunismia. Okay. Se on se muutos, ja mä tunnen hänet henkilökohtaisesti ihan sieltä nuoruusvuosilta nuor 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 silloin 90-luvun alusta lähtien. Ja ja, ja tuota, täytyy muistaa, että hän oli, hän oli kommunistisen nuorisoliikkeen sihteeri. Sitten hänestä tuli eurooppamielinen liberaali. Ja sen jälkeen konservatiivinen kansallisvaltionationalismin kannattaja. Ja kaikki tämä, tämä kehitys kertoo siitä taidosta, jolla hän ymmärtää pystymänsä pitämään vallan käsissään. Joo, mutta sitten voisi vois ajatella, että se on tämä vanhenevan diktaattorin normi siirtymä kohti totalitarismia myös, että tavallaan, että kun poistetaan mediat ja ä, ikävät länsimaiset ja liberaalit arvot, niin on helpompi pysyä tavallaan niin kuin Joo, yksi se, on, se, on valassa pysymisen taktiikkaa. Tulee mieleen todellakin monet, monet Unkarin historian tapahtumat ja tietyssä mielessä kehä palaa takaisin ääripisteeseensä tai lähtöpisteeseensä. Eikö hänellä ollut sellainen neljän vuoden kausi, jolloin hän, hänet pistettiin vallasta? mitä silloin tapahtui? No, hän tuli 1998, hän, hän, hän tuota, tuli, tuli ensimmäisen kerran pääministeriksi tuota, jälkeen, joka ei kyennyt tuota, täyttämään kansan odotuksia. Ja, ja tuota, minä lasken suurin piirtein sen vuoden itse tämän, tämän tuota, konservatiivisen kansallisvaltioajattelun lähtö lähtövuoreksi. Se oli neljä vuotta sitten hänen hallituksensa, sen jälkeen tuli sosialistihallitus, joka hyvin, hyvin tuota erikoisella, erikoisessa vaiheessa jatkoi 2010 asti, kunnes sitten maanvyörä takaisin, uh, Orbanille kahden enemmistön parlamentissa, jolla hän pystyy muuttamaan perustuslait. Ja, ja, tuota, tätä menoa on sitten 12 vuotta menty ja nyt tuli neljä vuotta lisää. Joo, ja taas kaksi kolmasosaa. Eikö tässä matkan varrella hän antanut äänioikeuden näillä ulko-unkarilaisille myös. Sekä kaksoskansalaisuuden että äänioikeuden. Onko ne tulossa siis muuttamassa takaisin vai onko Orbaanin etujen mukaista, että ne pysyy tavallaan siirtolaisina siellä muissa maissa? Unkari on pieni maa ja se on 10 miljoonaa asukasta Marjojen sisäpuolella, että, välttämättä, välttämättä tuota, nämä, ja ihmiset eivät yleensä halua kotiseudultaan lähteä. Nämä vähemmistö, vähemmistö unkarilaiset näissä uusissa Uusissa asuinvaltioissa naapurimaissa ne ovat eläneet entisissä kylissä, jossa, jossa unkarilainen etninen vähemmistö on elänyt siis satoja vuosia. Ei sieltä hirveän helposti lähdetä yhtään mihinkään. Mutta he ovat enemmän unkarilaisia usein kuin, kuin tuota, unkarilaiset omien rajojensa sisäpuolella. Joo. Perinteet elävät ja kieli elää ja, ja tuota onhan kyetty, kyetty näyttämään, että, että, sen jälkeen kun he saivat tänään ja kaksoiskansalaisuuden tai Unkarin kansalaisuuden, niin, niin ne ovat jokseenkin, jokseen täysin äänestäneet että tämän oikeuden heille antanutta poliittista puolueetta, eli Fidesia ja Viktor Orbania. No, jos oikein ymmärsin, niin itä-eurooppalainen filosofi Ivan Krastev kuuluu sun suosikki filosofeihin ja mä haastattelin tuota Antti Ronkaista identiteettipolitiikasta, niin me molemmat pidettiin hänen kirjastaan The Light That Failed, joka kuvasi tämän niin kuin, liberaalin demokratian niin kuin, tavallaan hiipumista. Hän, hän, on, hän on todellakin mun, mun tota, lempiajattelijoita ja kun hän on bulgarialainen ja, ja hän on sisältäpäin kasvanut näkemään tämän, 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 tämän nämä itä-Euroopan kouristukset joista on niin monta esimerkkiä nyt, nyt nähtävillä, niin hän on hyvin yksinkertaisilla lausilla tiivistänyt näitä, näitä ongelmia, kuten esimerkiksi sen, kun hän on sanonut, että, että, että tämä, tämä, kun, kun, kolme, kun oli vuosikymmeniä tottunut kopioimaan tai... tai Teeskentelemään kommunistista järjestelmää, niin ei kapitalistisen järjestelmän teeskentely ollut yhtään sen vaikeampaa. Tällähän tarkoittaa sitä, että että elettiin tämmöistä niin kuin tekopyhää, tekopyhää ajattelua ja ihmiset ajattelivat toista kuin mitä sanoivat. Ja erityisesti nyt sitten, kun nämä eks-sosialistimaat liittyvät Euroopan unioniin, ne allekirjoittivat sumeilematta kaikki ne arvot, jotka, jotka Euroopan unioni asetti ehdoksi. Josta nyt kiistellään arvot. Mutta samanaikaisesti öö, niiden sisällöstä, arvojen sisällöstä ei kannatu niin suurta huolta. Kunhan rakennettiin muodollinen kulissit, demokratian kulissit, parlamentti, lainsäädäntö, kansalaisvapaudet, niin huomattiin, että nämä tämähän riittääkin näille lentisille veijareille ja, ja tuota, me voidaan melastaa oikeastaan, miten me haluamme. Joo, tässä Laiteat Fail-kirjassa se oli kirjoitettu Trumpin kauden niin kuin pahimpaan piina-aikaan, niin siinä oli myös tämmöisiä teorioita Venäjän ja USA:n äh, flipeistä, eli Amerikka tavallaan. Vetäyty kuoreensa ja jätti tämän Washington konsensuksen niin kuin vähän raunioimalle ja taas sitten Venäjä vähän niin kuin feikkasi demokratiaa ja kaikki tietää, että ne vaalit on niin huijattuja, mutta vähän niin kuin pilkatakseen länttä. Ja sitten olisi mielenkiintoista katsoa, miten hän ajattelee tätä uutta aikaa, kun kylmän sota palaa uudestaan. Kyllä joo, nämä tuo itäinen Eurooppa on kyllä... Ensinnäkin se on merkittävä osa Eurooppaa ja, ja tuota, jos, jos tämä unkarilainen äärikonservatiivinen kansallisvaltiomalli pääsee leviämään muualle, katsotaan miten Ranskan vaaleissa nyt käy, niin, niin tuota. Nykymuuten Euroopan unioni ei voi jatkaa. Me hajannumme silloin, silloin kansallisvaltioihin ja, ja ne muistot ovat hyvin ikäviä 1900-luvulta, kun ryhdytään kalavelkoja maksamaan tällaisen itsekään kansallisvaltioajattelun varalta. Jokaisella on takataskussaan jotakin naapuria vastaan. Eli tämä yhteistyön politiikka, jota Euroopan unioni parhaimmillaan on edustanut, niin se on ainoa oikea tie rauhallisempaan tulevaisuuteen. Ja minä uskon, että Unkarikin siihen kyllä aikanaan vielä palaa takaisin. Toi on hyvä pointti. Siis usein sitä ajatellaan, että on tämmöistä pinta, pinta arvoja ja liittovaltiorahan siirtoja, mutta sitten tuossa on toi tavallaan reaalipolitiikan karu, pinta ja nyt me ollaan vähän niin kuin saatu esimakua Venäjän alta, että se ei ole mukavaa. No niin pitkää rauhan aikaa, kun Euroopassa elettiin toisen maailmansodan päättymisen jälkeen aina, aina tuota tänne 2000-luvun puolelle asti, niin, niin pitkä rauhan aika Euroopan historiasta ei löydy. Ja kun haetaan sille selittävää tekijää, niin eihän se mitään muuta ole kuin että nämä Euroopan suurvallat, jotka perinteisesti kävivät toistensa kimppuun, siis Saksa, Britannia, Ranska, löysivät yhteisen Yhte, sellaisen yhteistyöalueen, jossa, joka, joka, joka osalta pakotti ne tulemaan toimeen keskenään, mutta niin jossa ne myös löysivät siis kaikkia tyydyttävät ratkaisut. Ja sehän oli Euroopan yhteisen Euroopan unionin idea. Täytyy uskoa, että se pätee myös jatkossa, koska näitä kansallisia intohimoja ei pidä päästää. Hieman hämmentää, jos nämä Itä-Euroopan maiden niin NATO-livahtaminen siinä ikkunassa, mikä siinä oli auki, niin se tehtiin joukolla. Ja, ja useammat maat pääsi samaan aikaan, niin, niin nyt on kieltämättä tulee sitten mieli, että tapahtuisiko tänä vuonna sitten uudestaan, ja olit siellä Tukholman suurlähettilänäkin, niin tässä nyt näyttäisi mun analyysin mukaan, että aika isolla todennäköisyydellä Suomi kohta hakee sitä NATO-jäsenyyttä, ja tämä Ruotsin niin demarihallitus ei, ei kykene liikkumaan samassa kellotaajuudessa, mutta sitten varmaankin tulee perässä, että kuinka pidäksä tätä skenaariota mahdollisena tai toivottavana. Että sekä Suomi hakisi ensin ja sitten Ruotsi tulisi perässä. No mä pitäisin tietysti toivottavana, että Suomi ja Ruotsi yhtä aikaa jättäisivät jäsenhanomuksen, koska se, sillä on aivan erilainen merkitys silloin tuossa NATO-käsittelyssä. Mutta kun vaikuttaa siltä, että Ruotsi ei esimerkiksi näiden no, syyskuisten parlamenttivaalien takia pääse tähän, tähän junaan siinä vauhdissa, kun Suomi nyt sitä junaa vetää, niin, niin tuota, marssijärjestys tai mennä nyt tämän mukaisesti. Ja sen jälkeen jää nähtäväksi, liittyykö Ruotsi mainkaan. Aha, pidät sitä mahdollisena. Se on kuitenkin. täysin mahdollista. No se on tietysti nato ympäri, Kyllä. bufferia löytys. Se on, se on Ruotsin, Ruotsin, poliittisen historian mukaista. Ruotsilla on aina ollut kaksi mahdollisuutta näissä turvallisuuspoliittisissa tilanteissa läpi vuosisatojen, ja, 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 ja tuota, eikä vähiten, vähiten, sen jälkeen, kun Suomi erosi Ruotsissa. Suomi on aina ollut tämä, tämä itäinen puskuri joka, jonka, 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 takia Ruotsi on kyennyt, jonka avulla Ruotsi on kyennyt rakentamaan hyvinvointiyhteiskuntaansa. Ja, ja tuo, jos, tämä, jos Suomi saa sitten vielä tähän lisäksi NATO-hatun päähänsä, niin totta kai se uskuri on entistä vahvempi. Joutuisivat varmaan sitten puolustusvoimansa tuota vahvistamaan. Joo, ja mä pidän kyllä todennäköisenä, että kyllä Ruotsi tulee. Mutta siis täytyy muistaa myös, että he, he ovat täysin eri tilanteessa, jos Ruotsi ensin liittyisi, jolloin Suomen, olisi vält pakko liittyä. Mm. Mutta jos Suomi liittyy, niin Ruotsin ei ole välttämättä pakko liittyä. Kyllä. Mutta kyllä ne tulevat. Pääsit monen pääministerin ja presidentinkin työskentelyä kattelmaan siinä, niin oliko toi menetetty mahdollisuus kuitenkin, että tavallaan ei menty NATOon tässä samassa Itä-Euroopan junassa kuin vaikka Baltian maata. Me oltiin eri, jälki tämä on siis si, 90-luvun 90 mittaan kukaan ei Suomessa, kukaan yksikään poliittinen puolue tai poliittinen johtaja puhunut NATO-jäsenyydestä. Euroopan unionin jäsenyys oli meille kaikkein tärkein asia. Se oli ykkösasia ja se piti hoitaa kotiin. Ja täytyy muistaa, että ei sekään ollut niin sanotaanko, että on läpihuuto juttu. Mm -hmm. Ne prosenttiluvut kansanäänestyksessä puhuvat puolestaan. Eli, eli tässä oli marssijärjestys, palaan siihen, mitä aikaisemmin tuossa keskustelimme, että me emme myöskään tunteneet olevamme minkälaisessa turvallisuustyhjössä. Päinvastoin, puolueettomuus, liittoutumattomuus oli ollut Suomen turva useiden vuosikymmenten ajan ja se oli myöskin palvellut muita. Se oli myös muiden. Ja näin ollen, se oli erittäin hyvä politiikkaa. Mä olin itse siitä rakentamassa ja, ja mä pystypäin puolustan, puolustan sitä. Mutta tänä päivänä tilanne on täysin toinen, koska se, se turvallisuusjärjestelmä, jonka puitteissa Suomi oli sotilaallisesti liittoutumaton, on nyt hajonnut. Mm -hmm. ne, ne kaikki kansainväliset sopimukset, periaatteet, arvot ovat nyt heidätty roskakoriin. Ja näin ollen meidänkin täytyy miettiä kokonaistilanne uudestaan ja sehän on nyt tällä hetkellä. Suuressa, kaikki tämä on suuressa muutoksessa myös meidän osaltamme. Siirtymä tästä liittoutumattomuudesta, niin tuota, liittoutuneisuuteen, niin tavallaan kuitenkin tapahtui jonkinlaisella siirtymäakselilla sitten kai, kai niin omankin loppuurasi aikana. Että. Joo, meillähän oli läheinen koko ajan kehittyvä läheinen Naton kanssa ja, ja tuota, yhteensopivuus ja nämä, nämä kahdenväliset järjestelyt eri NATO-jäsenvaltioiden kanssa niin menivät kova vauhti eteenpäin siitä huolimatta, että me olemme muodollisesti jäsen. Joo. Kyllä monet, monet asiantuntijat arvioivat, että me olimme enemmän NATO-sopivia sopivia kuin, kuin, äsken mainitsemasi sosialistimaat, jotka liittyivät NATOon jäseninä. Hmm. Me olimme enemmän, enemmän ja parempi NATO-maa jo ilman NATO-jäsenyyttä kuin ne. No, Nyt oli tätä töpseli seinää. Niin. No, sitten vielä, jos palataan tuohon Unkariin, niin tavallaan tätähän on mystifioitu tätä fenno kieliperhettä ja sitten meidän veliskansa luonnetta. Ja ymmärsin, että niin kuin nämä Helsingin olympialaiset 52, kun Unkari sai erittäin ison menestyksen, niin osittain kiihdytti sitä ja sitten varmaan, varmaan tuota, mutta oliko, oliko, sitä suhdetta ennen, ennen niin kuin tuota toista maailmansotaa, kuinka vahvana jo? Juuri, siellä on pitkät juuret, että, että kielisokulaisuus, johon kaikki pohjautuu, sitä ryhdyttiin aktiivisesti tutkimaan jo noin 150 vuotta sitten. Ja huomattiin, että, että nämä, nämä juuret ovat tieteellisesti perusteltuja. Olematta siitä, että nämä, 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 kielet ovat kauempana toisistaan kuin venäjä ja ruotsin kieli. <tuh> mutta mutta tuota, sen takia minäkin rupesin kieltä opiskelemaan, koska katsoin, että se on todella motiv, motiv, motivaa, motivoivaa, kun tuota, tämmöistä sukulaiskieltä ryhtyy opiskelemaan. Huomenna sitten kyllä, että se on vaikein kieli, mitä minä olen elämässäni opiskellut. Mutta tuota, sillä se rakentui ja sen jälkeen, sen jälkeen tuot kulttuurisuhteet, tiedesuhteet, äh, evangelistultainen kirkko teki paljon työtä yhteisten, yhteisten heimosuhteiden puolesta. Nämä lähtevät kehittymään ja, ja sotien välillä, 20-30-luvulla ne puhkasivat oikein kukkaansa nämä suhteet. Ja sitten käytiin Hitlerin rinnalla Inhaa-itää vastaan molemmat. Molemmat hävisivät. Sen jälkeen Unkarista tuli kansandemokratia. Neuvostolta satelliitti. Suomi seisoi omilla jaloillaan vapaana maana, mutta kuitenkin melkoisessa riippuvuussuhteessa itäiseen naapuriin. Ja nämä kaksi maat löysivät toisensa uudestaan. Syntyi, syntyi Kaadarin -Ka ja Kekkosen välinen poliittinen yhteys. syntyi kansalaisten, kansalaisten kansandemokratian silta, että sieltä päästi haistamaan vapaata, vapaata ilmaa Suomessa. Suomessa. Ensimmäinen en, en, Suomi oli ensimmäinen maa, joka, jossa oli sosialistisen maan kanssa viisumivapaussopimuksen, ja se oli Unkari. Ja, ja tuota, lukemattomat vaihto-oppilaat, kulttuuridelegaatiot, laulukuorot risteilivät maasta toiseen. Suomi-Unkarin seuran jäsenmäärä nousi, nousi lähes 9000. tuhanteen. Eli tätä, tätä, tätä kukoistuskautta aina tuonne tähän ihmeiden vuoteen 1989 asti, jolloin, jolloin, sekä, sekä Unka että Suomi saivat vähän uusi, uutta ajateltavaa Euroopan unionin laajentuessa ja, ja tuolta, kommunismin kaatuessa. Ja tässä sitten ryhdyttiin menemään vähän eri suuntia. Tällä hetkellä ollaan tässä, tässä veljessuhteessa aika kaukana toisistaan, eikä vähiten Viktor Orbanin politiikan takia. Voisiko sitä lämmitellä tavallaan, mutta tuntuu jotenkin, kun Puolakin oli siellä tavallaan häpeäkulmassa EU-ssa, niin Puolahan nyt taas sitten tota... Ei suhtaudu Venäjään naivisti ja ottaa aika tiukankin linjan ja lähettää aseita oman maansa kautta. Ja vaikka siellä on vähän samanlainen niin kuin vanhoilliskonservatiivinen johtokulttuuri, niin muista Puola on niin kuin, tavallaan lähentynyt EUta. Voisiko tässä niin kuin Suomi jotenkin lähentyä vielä Unkariin tai jotenkin? On, löytyykö sieltä vielä ne lämpimät linkit? No minusta ne löytyvät ilman muuta on ne on jäljellä. Siis, että vaikka nyt tällä hetkellä kiistellään hallitustasolla ja sanotaanko, politiikan ylätasolla tästä oikeusvaltioperiaatteesta, oikeusvaltiomekanismista, tukirahoista ja niin edelleen, niin, niin tuolla kansan syvissä riveissä ruohonjuuritasolla, mihin minulla on paljon yhteyksiä ihan edelleen, koska viljelen siellä viiniä ja elän vietän suurin osan ajasta siellä siinä maassa, niin, niin tuota, ne, tämä ylätason nahistelu ei vaikuta kansalaismielipiteeseen ja siihen, siihen erittäin lämpimään suomisuhteeseen. Ja näin on myöskin Suomen puolella suhteessa Unkarin. Mä uskon, että tämä, kun tämä nahistelu aikanaan loppuu, se loppuu jonakin päivänä, koska en usko, että Unkarilla on mitään parempaa vaihtoehtoa kuin Euroopan unioni. Tämä flirttailu näiden illiberaalien johtajien, oli ne sitten Turkista tai Kiinasta tai Intiasta tai Venäjältä, niin kuin hän Viktor Orbán on viitannut idoleinaan, niin, niin se koti on kuitenkin Euroopan unionissa, se on läntisessä Euroopassa. siellä me, Sieltä me sitten toisemme löydämme myöskin ylätasolla. Mutta samanaikaisesti tämä, tämä ruohonjuuritason äh, grassroots-yhteistoiminta äh, pelaa, ei Keski-Euroopasta löydy Suomelle ystävällisempää kansaa kuin unkarilaiset. Se on mukava kuulla. Mainitsit viinit, niin tuota, itse tein Lontoossa ollessani niin aika paljon itävaltalaisten kanssa äh, yrityskauppoja. Ne oli mielenkiintoisia ja aika miellyttäviä ja fiksuja kauppakumppaneita, niin sitten closing dinnerillä ja muissakin tuota, syötiin sitten niin kuin leivoksia, mutta sitten oli näitä tuota, joko ice tai truckenbieren ausleeseen, niin sitten sitä kautta sitten ö, opin, että tämä tokajihän on niin samaa tavaraa, mutta halvempaa, mutta tuota, onko on tämä oma viini Tokaj-variantti? Ei, mulla ei ole Tokajia lainkaan, että on siellä koilliskulmassa Unkaria ja lähellä muuten tätä Ukrainan Ukrainan rajaa. Se on hyvin erikoislaatuinen viini. Mulla on tämmöiset perinteisemmät rypälelajikkeet, sekä valkoinen että punainen. Oli niistä tai sardoneita tai, tai Cabernet Sauvignon tai Pinot Noiria. Niistä minä, minä teen, teen, omat, omat viinini. Ja muuten Itävallan ja Unkarin viinikulttuureissa on hyvin paljon yhtälä yhtäläisyyksiä. No, tietysti menevät sinne Itävalta-Unkarin yhteiselle ajalle. Ja Tuo Unkari on siinä etu, siitä edullisemmassa asemassa, että se on etelämpänä. Ja kun mun, minun viinitilanne on ihan siellä Kroatian rajalla, täysin Unkarin eteläosassa, niin siellä on lähes välimeren ilmasto. Mm, siellä ei <coughs> jäädy. Toisaalta At, ei tule tätä, tätä Kyllä, kyllä se Aha, tulee. Okay. On, heillä on myöskin tämä tätä, tätä speedlease tai, tai tuota Icewine-perinne, <coughs> koska talvi tulee kyllä sinnekin. Että okay. Odotellaan sitten se, se rusina kuivuuteen, ja, ja tuota, sitten siitä saataan puristettua se hy, hyvin sokeripitoinen me on ulos ja siitä lähtee sitten tämä, tämä makea toka ja, ja, myöskin nämä, nämä tuota, ice Joo. No mutta siis sen verran rakastuit maahan, että ilmeisesti siellä, siellä nyt olet viinitilallisena sitten, sitten tuota, onko muuta siellä Unkarin saralla opeteltavaa vielä, vielä mitä oot lähtenyt kehittämään, että ilmeisesti nyt verkostoa jo, on ollut jo pitkältä aikaa siellä. Joo, no, kun tämä suhde on nyt kestänyt lähes 50 vuotta jo ja, ja, ja olen nähnyt sen kansan jaanuskasvot, siis tämän, tämän sosialistileirin, kommunistileirin iloisimman parakin teeskentelykulttuurin ja nyt sitten tämän ka kapitalistisen länsimaaksi itseään kutsuvan <coughs> Unkarin teeskentelykulttuurin. On hyvin mielenkiintoista nähdä samat ihmiset erilaisissa vaatteissa, takinkäännöissä. Mutta tuota, kuten tuossa äsken sanoin, niin eipä, ihanampaa kaverikansaa kyllä Euroopasta löydy kuin ne. Ja, ja tuota, siitä huolimatta, että minun vaikea on vaikea hyväksyä, hyväksyä politiikkaa, joka jakaa oman kansan ja syyllistää toisen, oman kansan toisen puoliskon, niin kuin on nyt tapahtunut erilaisilla nimikkeillä ja tämmöiseksi niin non-existent epähenkilöiksi, niin tuota, tämä ei ole muuttanut minun suhtautumistani Unkarilaisiin, unkarilaisiin, ihmiseen. Joo. Sinne on aina kiva mennä ja, ja tuota, tulen pysymään ikään Unkarin ystävänä Orbanista riippumatta. Joo, sitten vielä loppuun pari tämmöistä sattumanvarasta kysymystä, tätä neuvottelee yhteisöltä. Niin tuota, yksi on, että oliko nämä Puda ja pest aikaisemmin niin kuin eri kaupunkeja vai onko tämä niin näppärä fuusio vai Joo, tämä kyllä. No sitten jakaa, jakaa tämän kaupungin kahteen osaan ne on kaksi aivan eri, erilaista. Se Budan puoli on tällainen mäkinen, se on niin varakkaamman väestön huvila tyylinen asuinalue ja sitten se pest on täysin tasainen ja siellä on aina ollut tämä, tämä proletariatin puoli. Se on se klassinen jako ollut ja ne olivat eri kaupunkeja aikanaan, mutta kun ne sitten yhdistyivät no. yhdeksi suurkaupungiksi. Ja sehän oli Itävalta-Unkarin aikana, aikana tuo huomattavasti merkittävämpi kulttuurikeskus kuin esimerkiksi Viin. Itävalta-Unkarin Itä Itävalan keisarina Elisabeth viettiin vapaa-aikansa mieluummin Budapestissa kuin Viinissä. Joo, onko siellä käsite toispuolella jokkeja myös käytössä? Hyvi, oh joo, hyvin paljon, koska todellakin tämä, myöskin tämä, tämä, tämä sosiaalinen jakautuminen ö, näkyy myöskin elintasossa ja, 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 ja ö, kaupungin ilmeessä, mutta, mutta tietysti se suuri vastakohtaisuus, joka oli silloin feudalismin kaudella, niin, niin se, se, ö, se on häipynyt, ei se ole enää niin vahva. Joo. Sitten toinen kysymys, että tässä... Pest on tällä hetkellä se elävä osa Budapestia, se missä on koko liike-elämä ja, ja, ja tuota, maan poliittinen johto. Sitten toinen kysymys, että näissä vaaleissa ilmeisesti on tämmöisiä niin menikö esimerkiksi nämä homojen oikeuksien tota, vähentävät aloitteet läpi? Että, mm -hmm. Ja miten sä koet niitä, oliko ne niinku vaan Orbanin aitoja pyr pyrkimyksiä hakea? konservatismia ja tasolla. Joo, toi, se lain nimi ei ole, ei ole tämä, tää homolaki, vaan siis sitä, se, sehän oli kauniisti muotoiltu tuota, ja, sukupuoli, sukupuoliopetuskouluissa. Okei. Okay. Ja, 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 mutta siitä, siitä, se ei ylittänyt äänestysvilkkaus sen, sen, sen ei, ei, ei riitä, riittänyt lopputuloksen kannalta, että se mitä töitiin. Mutta siinä varmaan Orbaan sitten tavallaan vahvisti tätä konservatiivista viestiä, että Kyllä. halutaan tämmöisiä perinteitä kunnioittaa sitten varmaan hänen mielestään. Ja sitten yksi kysymys oli sitten, että jos nyt sitten Suomi hakisi Natoa, niin onko Orbaanilla joku salainen niin kuin toive, jonka hän sitten pelimiehenä haluaisi Suomen toteuttavan, että Suomi pääsisi Natoon? Näetkö sä tämmöisen niin kuin kiristys tai niin kuin pelitilanteen mahdollisena? että Ungari olisi se. se olla, mutta minusta tämä on vähän niin kotikutoinen juttu, että meillä suomalaisilla on joskus taipumusta maalata piruja seinälle sellaisessa tilanteessa, jossa niitä ei todellakaan ole. Tätä, tätä tuota kysymystä, jota nyt on vatvottu muutama päivä lehdissä, että Unkarilla olisi jonkinlainen sanavalta meidän nato niin sitä ei ole näkynyt missään muualla kuin suomalaisessa lehdistössä. Ei, ei Unkarissakaan. En tiedä, herätäänkö me tässä nukkuvaa karhua tai nukkuvaa käpiötä, mutta tuo, ei, en, en, pidä tätä missään määrin. Nämä asiat ratkaistaan paljon isommissa pöydissä. Unkarilla ei ole tähän, tähän tuota, muuta kuin se yksi kolmesta jäsenvaltiosta, joka, jonka parlamentissa tämä asia myöskin on hyväksyttävä. Ja Mä en usko, me enää en mitään ilmiselvää syytä, tarvetta, että ei tulisi meidän, meidän harmiksemme tässä. Joo, niin ja sitten tuskin se nyt sitten muille NATO-jäsenille kelpaisi, että siellä joku yksi. No ehkä valtio lähtee sooloilemaan. Ei tietenkään No toivotaan näin. Tuota, kiitoksia. Mulla on ollut vieraana Pertti Torstila ja meillä on keskusteltu Unkarin tilanteesta ja Viktor Orbánin jatkuvasta vallasta. Kiitoksia. Kiitos minun puolesta.